Moro, mä oon Sammallahti ja tässä tulee muutama sananen siitä, miten veronmaksajien rahoilla Suomessa rahoitetaan viidennen kolonnan toimintaa ja Suomen puolustuskyvyn äh, hiljalleen rapauttamista. Ja en itsekään tätä tiennyt aikaisemmin, mutta tältä Reserviläisliiton blogista luin, että, että, reserviläisliittojen tai reserviläisjärjestöjen valtion rahoitus on verrattain vaatimatonta ja se ei sinällään haittaa mua. Mä oon itsekin Espoon reserviläisissä toimija ja, ja tuota, meillä tehdään paljon omalla rahalla ja, ja, omalla ajalla sitä maanpuolustustyön tukemista eikä siinä mitään, mutta outo on se, että tämmöiset liitot kuin, tai järjestöt kuin Rauhanliitto Suomi rauhanpuolusta, rauhanpuolustajat, sadankomitea ja aseesta kieltäytyjä liitto saa merkittävästi enemmän tukea kuin esimerkiksi reserviupseeriliitto, rull- tai reserviläisliitto, res- tai edes varusmiesliitto. Ja tämä on ei pelkästään sen takia omitusta, että tietenkin rulliressi ja varusmiesliiton tehtävä on tukea valtion ydintehtävää, eli maanpuolustustyötä ja, ja tuota sitä, että meidän itsenäisyys pystytään äh, mahdollisen äh, sodan tai konfliktin äh, tilanteessa, varmistamaan ja sitten nämä erityisesti rauhanliitto rauhanpuolustajat ja sadankomitea on niin vanhoja neuvostoliiton hyödyllisiä hölmöjä ja tämmöistä niin tiukan jopa stalinistista vasemmistoaatetta edistäviä tai edistäneitä naiveja hölmöjä ja, ja, mun mielestä niin tämmöistä meidän puolustuskyvyn rapauttamista niin ei tulisi veronmaksajien rahoilla tukea. Ja yksi, yks semmoinen huomattava asia on vieläpä se, että tässä Marinin hallituskauden aikana niin näiden niin sanottujen rauhanjärjestöjen ää, tuota, toimintaa tai toimintamenojen tukemista on kasvatettu noin 150 000, 000 eurolla, eli siis enemmän kuin Varusmiesliitto, Rulli ja Ressi saa yhteensä tukea niin normaalina vuonna niin mä en ymmärrä, että miksi ihmeessä meidät niin kuin esimerkiksi reserviläiset pakotetaan maksamaan tämmöisille toimijoille, jotka suoraan haittaa meidän tekemistä ja, ja oikeastaan niin toimii vielä Putinin hyödyllisinä hölmöinä ja, ja ne viidennen kolonnan niin jälkikajut kuuluu siellä vahvana, yrittävät nakertaa meidän maanpuolustuskykyä. Ja esimerkiksi nämä Rauhanpuolustajat, saadaanko mitä Rauhanliitto, kaikki on vastustanut Suomen NATO-jäsenyyttä, Suomen länsikehitystä, puolustusvoimien puolustuskyvyn ylläpitämistä, asehankintoja ja kaikkea muuta. Ja, ja vaikka sulla olisi kuinka hyvä tarkoitus, niin se ei, ei niin oikeuta, ei, ei, tota, ei se oikeuta niin hölmöjä päätöksiä. Et, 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 jos nämä liitot olisi saanut päättää, niin meidän puolustuskyky olisi ajettu alas jo aikoja sitten, ja kuka tietää, oltaisiko me tässä Ukrainan kanssa samassa, äh, samassa tuota kusessa, kun ne nyt on Venäjän hyökkäyksen edessä. Ja nyt, tässä on tietenkin monta muutakin nyanssia. Yksi on tietysti se, että nämä, nämä esimerkiksi tuota Sadan komitea, Rauhanliitto ja aseista kieltäytyjä liitto, niin ne kaikki sijaitsee täällä itä Helsingissä, rauhan asemalla. Voitte täältä yhteystieto-seteistä katsoa. Eli kyseessä on jälleen tämmöinen suomalainen etujärjestö korruption muoto, jossa erilaiset järjestöt yhdistää omat kulurakenteensa, mutta sitten kuitenkin yhdistystunnustus, niin kuin usean eri yhdistystunnuksen alla hakee julkista rahoitusta ja tämä kupletin juoni on mennyt tällä tavalla vuosikymmeniä ja, ja näköjään jostain syystä valtiovalta alistuu tämmöiselle kusettamiselle edelleen. Ja No tietenkin tähän liittyy niin järjestökentällä on paljon tämmöisiä toimijoita, niin kuin sanoin, tämä etujärjestö kusettamista ja esimerkiksi Libera, ää, Liberan blogissa Mikko Kiesiläinen kirjoitti jo vuonna 2018 tästä Suomi-Venäjän seurasta, joka on siis aikanaan ollut Suomi-neuvostoliittoseura ja on sitten jatkanut ää, pitkiä ää, kepulaisia perinteitä itänaapurin hyödyllisenä hölmönä. Ja nämä on saanut suomi Venäjän niin yli miljoonan euron avustuksia vielä joitain vuosia sitten. Tänä vuonna se avustus oli noin 800 000 euroa ja, joku tämmöinen taiteen ja kulttuurin Venäjä-ohjelman erityisavustus niin tuli vielä tähän, tähän niin lisäksi päälle. Mulle on ihan mysteeri, että miksi tämmöistä juttua yleisesti ottaen tuetaan näin paljon, mutta näin tehdään. Ja siihen yhtenä syynä on se, että, että tämä Suomi-Venäjä seura on ollut perinteisesti keskustapuolueen läänitys, ja siellä on puheenjohtajana ollut esimerkiksi entinen keskustan puolueenjohtaja Katri Kulmuni, ja nyt tällä hetkellä kansanedustaja Petri Honkonen. Ja tämäkin seura tekee siis tämmöistä puoluepoliittista vaikuttamistyötä samalla ollen, ollen tuota, Venäjän hyödyllinen hölmö. Täällä on tehty kiinteistökauppoja tällä tukirahalla ja täältä sitten kanavoidaan tietysti rahaa keskustavaikuttajille ja, ja kaiken näköiseen muuhun. Hömpän pömppä, joka ei oikeasti kuulu äh, veronmaksajille. Mutta en malta olla tätä kuvaajaa vielä, vielä vilauttamatta yhden kerran. Mä edelleen mä alleviivaan. Minä en vaadi esimerkiksi Reserviupseeriliitolle tai Reserviläisliitolle lisää rahaa. Sen lisärahan antaminen voisi olla perusteltua nimenomaan sen takia, että nämä seurat te tekee maanpuolustusta tukevaa työtä, mutta ainoa mitä mä haluaisin on se, että valtio ja nämä tämmöiset erilaiset äh, äh, sadankomiteat ja rauhanliitot ja muut niin menisi meidän tieltä pois, että meille annettaisiin rauhassa mahdollisuus kehittää meidän tuota, harrastusmahdollisuuksia, maanpuolustuskyvyn ylläpitämismahdollisuuksia, eikä niin, että täällä on koko ajan, että me joudutaan, niin kuin me reserviläiset jouduttaisiin, tai jo, niin kuin tällä hetkellä joudutaan rahoittamaan omissa verorahoissamme e, tuota, tahoja, jotka yrittää jarruttaa meidän toimintaedellytyksiä, meidän harrastusmahdollisuuksia mahdollisimman paljon. Tämä ei ole pelkästään niin kuin juttu sen takia, että mä oon reserviläinen, mutta myös sen takia, että kyse on meidän maanpuolustuskyvystä, mikä on aika tärkeä varsinkin tässä viime viikkona tapahtuneiden juttujen puitteissa. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin kuin sanoin, mä en tätä tiennyt aikaisemmin, nyt vähän tiedän ja nyt tiedätte tekin, mutta tota, voitaisiin kyllä tehdä niin, että lopetetaan tämmöinen viidennen kolonnan ja, ja, muiden puoluepoliittisten virkkuukerhojen rahoittaminen ja, ja keskityttäisiin siihen, että veronmaksajat saisi pitää mahdollisimman ison siivun itse tekemästään työstä ja siitä saamastaan lisähyödystä. Mutta täältä tämän pidemmittä puhetta tähän, me palataan ensi kerralla asiaan. Se